Remo täällä ja tämä on NHL Bounty, jossa vastaan asettuu ykkösdivarin mestareita jatkuvalla syötöllä. Tänään, tähän mennessä toisiksi kovin äijä vastassa LMI26 osas numero 5. Ja tässä videossa tehdään nyt se muutos, että nämä mikilliset pelit, se että vastustaja tulee peliistuntoon mikin kanssa ja mä myös, niin se on nyt melkein täysin ohi, voisi sanoa. Elikkä se on vähän silleen, kun mietitte sitä konseptia, mitä noissa ekassa neljässä tämän Vagre kautta Bounty-sarjan jutussa, koska tää on nyt kokonaisosassa sitten tämän sarjan osalta viides, jo sitten kun otetaan sekä Bountyt että Vagret mukaan. Mutta siis se on vähän sellaista, että vaikka siinä tulisi jotain hyvää juttua, niin se on myöskin sitten enemmän tai vähemmän sitä yksin puhelua sitten videolla. Ja se ei kanna niin semmoista suurta viihdearvoa, eikä se silleen niin kuin tuo lisää siihen videoon, kun ei kuule niitä suoria vastauksia niiltä muilta siinä tapauksessa. Jotenka sen takia tehdään näin, ja sitten myös vastustaja saa keskittyä enemmän peliä, ja sitten myös osalta muuskin mä voin keskittyä siihen, mitä mä oon yleensä tottunut tekemään. Joten LMI26 tulee tämän Bounty kautta Vagre-sarjan viidennessä osassa vastaan. Katsotaan täältä ensinnäkin rekordi. 3-3-4-4-5-13, keskitysprosentti 0, 29 liigamestaruutta ja jätkän arvioitu ykkösdivarin voittoprosentti on 83. Se on toiseksi paras tähän mennessä ja sekä semmoiseksi, jolloin se kolmanneksi paras, sitten paras on molemmat voittanut, mutta tähän mennessä. Jotenka sieltä pohjalta tää tulee olemaan taas semmonen kova peli, että saas nähdä mihin boost-jengi riittää, koska se ei oo aikaisemmin kauheasti riittänyt. Ja tää tiimi on taas tämmönen ihan järkky. Täällä on Movi Aikel. No niin, se nyt ensinnäkin sitten. Kätisyydet kunnossa, aloittajat kunnossa. Mä pelasin, koska LMI26 on pyyntimies, niin mä oon pelannut häntä vastaan yhden Unranked-pelin aiemminkin. Mä hävisin sen 5-2, jotenka siltä pohjalta. Lähetään tähän peliin. Tossa toi hyökkäys Kessel, Duchene, Modano, Vanek, Kessler, Hall, MacKinnon, Couture, Nyqvist. Hyökkäyksessä, puolustuksessa, no Falk ja, ui, Jack Johnsoni. Ja sitten tuolla muualla Adam Larsson, Ryan Murray, Tyler Myers ja Morgan Riley. Joten mennään. Muistakaa sitten, että tuo tiimi ei ole lopullinen, vaan itse asiassa LMI26 laittoi mulle vielä ryhmässä, että tulee pistää boosteja niille pelaajille vielä siihen päälle. Sieltä HC Jistola. CHL-logo, se on niin tuttu. Aha, käyn boostaa Benin. Mä olin äsken kotona. No niin, nyt mä oon vieressä. Sininen halli, mikä tää on? Bishop 6-1-12. No prosentit alle 80, mutta mulla tulee olemaan Mason McDonald, joka ei pystynyt ottamaan voittoa ensimmäisessä ottelussaan, vaikka pelasi kyllä yleisesti omasta mielestäni paremmin kuin Gilles sen. Tämä kiekonhallinta on kyllä sen verran käsittämätön, että sieltä vaan tulee se maali heti tähän alkuun. Snipilla Jack Eichel. Niitä ei pysty pysäyttämään. Voiten aloituksen! Ei mene! Mä otan jäähyn! Ylivoima jatkuu, se tulee Morgan Railylla sieltä. PM! Tuli melkein, mä syötin kiekon sille suoraan. Kiekot poppivat mulle läpi ajoon sieltä. Se sai mut kiinni. Mason McDonald torjui juuri äsken laukaukseen. Ei tässä mitään pyytimies vastassa, niin voi olla vähän flegmaattisen ylidramaattinen täällä. Ei siinä mitään. Seuraavaksi sieltä tulee sitten ylöspäin syöttöjä Taylor Hallia. Minä saan lisää alivoimaa. Ja koitan polkea läpi. Ja kalastan lisää jäähyjä, kyllä. Ja minulla on nyt 5-3 tasan 2 minuuttia. Hän saa silti kiekon. Katsokaa tätä huikeaa liberomaista pelaamista minun puolustajalta. Hän pelaa legit purkumeininkiä. Minä otan sen puckchopeilla kiinni, koska puckchopit on parhaita. Ja 5-3. Ylivoima on kohta jo loppu.
Ja minä en saa maalia aikaiseksi nyt millään. Vaan hän pääsee sieltä läpi. Jordan Staalilla, joka tekee jotain ihan käsittämätöntä. En tiedä mitä hän oli tekemässä, mutta sen jälkeen seuraavaa snipe-paikkaa. Odotellessa hän koitti minulle lämärisyöttömaalia. Se ei vielä mennyt. Ja minä saan lisää jäähyjä. Minä tein maali! Oi, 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 oi! Kevin Hayes tasoittaa alivoimalla pelin 1-1. Miten tää on mahdollista? Sitten Movi Kuznetsov, seuraava maali on maali, ei kun veto. Seuraava maali on veto. Snipe, snipe, snipe. Minä otan näitä jäähyjä, kyllä minä jaksan niitä ottaa tässä koko päivän. Kunhan vain teet sen maalin, sitten lupaathan tehdä maalin tästä. Minä luotin sinuun, mutta kun ei. Ja siinä meni peräti 8 sekuntia siitä alivoimasta. 5-3, lähes 2 minuuttia. Jos tästä ei tule maalia, niin minä syön ehkä hieman omia huuliani. Ja minä otan lisää jäähyjä. Tämä on kyllä aika brutaalia tällä hetkellä, tämä jäähyn tappomeininki. Kato, kun mä oon tehnyt alivoimamaalin sen takia, koska mä oon pelannut koko tämän ottelun alivoimaa. Siinä on kyllä pesistä pelattu taas Kuznetsovilla, kyllä. Minun on kyllä pakko kyseenalaistaa tämän pelin reaktiotaitosysteemi, joka vaikuttaa aivan brutaalilta. Jimmy Hayes! Ja taas tasoitus ykkössentteri Ryan Johanseniltä ekan erän loppuun. Pidetään sitä jännitystä yllä tässä vaan, kato. Kato, pidetään. Jätkä antaa mulle oikein siimaa siellä, kun tietää, että tästähän tulisi samanlaiset lumierät kuin ekassa haasteessa, jos tästä lähettäis kunnolla veivailemaan, eiks niin? Hänellä on selostusnimi joukkueella nimeltä Oldies. Nyt on junttimeininki, pakko myöntää tässä. Ensimmäisen erän jälkeen jäähyt mulle 6-2. Aivan totaalista jyräystä. Myös taklauksissa 13-0. Sillä hyökkäysalue ajalla tee yhtään mitään. Pistetäänkö nettihakuun? NHL 16 cheat codes, how to win face-offs. Junttilämäri, viiu! Hän on liian hyvä riistämään kiekon pois. Minä en pysty vastaamaan tähän haasteeseen. Paitsi verbaalisesti. Staal, mitä sä teet? Mitä sä teet? Onks mä joku ralliselostaja taas täällä, kun tälleen tulee? Mitä sä teet? Melkein tuli kyllä PM tosta. No nyt kyllä. Myers läpitte siellä. Mä vähän niinku koitin siinä, mut mä en tiedä miten toi Kessel aavisti, että mä liukusin sille ihan väärälle puolelle odottamassa sitä laukausta. Mä en tiedä miten se oikein aavisti sen. Siis mulla ei oo hajuukaan siitä. Nyt tulee junttilämäri. Siinä pitää olla selkeä vauhti, muuten se menee vähän niinku ohitte. Olisiko näin? Kattokaa McDonaldia! Se otti hanskalla! Tää on vielä tasan tää peli. Eiku siis, tää on vielä niinku aika tasan olevinaan tää matsi. Mä en kyllä tiedä, mistä se oikein mahtaisi johtua niinku sinällään. Tämä on turhauttavaa, että minun 196-senttinen Colborne ei vaan millään pysty tökkimään kiekkoa pois. En mä vaan saa laukaisupaikkoja aikaiseksi. Karvaus on liian kova tehokasta. Kova tehokasta. Karvaus on liian kova tehokasta. Hei, nyt me ollaan taas siinä 35 minuutin kohdalla. Muistatteko te, mitä silloin kävi? 35 minuutin kohdalla ekassa vauntissa. Aivan. Silloin kävi siten, että mä putosin tahdista. Se vaan ehtii sieltä. Mä en tiedä, miten se pystyy siihen. Nyt se menee sitten. Ja nyt on se 35 minuutin paikka. Ja sit sitä eroa alkaa tulee taas. Se on semmonen kummallinen lukema. Ville Peltonenkin tasotti olympiafinaalin, kuten muistatte, Torinossa. Niin sekin tasotti sen ajassa 35-0-0. Mut sitten tapahtui jotain brutaalia. Kääntölämäri. Oi! Säilytetään se huumorintaju tässä prosessissa.
tässä pelaamisprosessissa, junttilämäri. En mä pääse tästä mihinkään. Ja toinen erä 2-0 sille, koska no, mitään muuta ei kuulu kuin summerin pärähdyksi. Siis jätä olisi paha. Siis 8-3 hyökkäys oli aika. Siis kyllä mun mielestä tommosilla paikoilla pitäisi kyllä numerot olla vähän enemmän kuin 4-2. Ja sieltä mä kalastin jäähyn, kyllä. Mutta en silti saanut edes laukaisua aikaiseksi, koska no, miksi olisi pitänyt vetää? Siis kyllähän nyt on parempiakin vaihtoehtoja tässä isossa, julmassa maailmassa. Nyt Juskin! En mä saas laukaisupaikkaa aikaiseksi. Tää on minä! Siis otetaanko jäähynottokisa? Tolppaa. Mä en syöttä maali. Oi. Ihan sama, vaikka mä hävisin tän nyt vaikka 3-30, mutta mä tein 8-3 prosesta vastaan lämäri syöttä maaliin. Nyt kyllä. Tää vaatii kyllä uusintoja. Sasha Barkov iskee mun joku tyli 7. laukaus pelissä ja 3. maali, kyllä. Ja seuraava veto on taas maali, junttilämärit. Mulla on lämärisyöttö maali. Toi näkyy ton paikan kyllä silleen niin loistavasti siihen, että kun kerta kaikkiaan paikka avautuu, niin hän osaa vetää. Ottaa isot jormat taakse ja tempaista. Mä sain melkein legitin paikan. Tää peli niinku huomioon ottaen, se on jotain ihan käsittämätöntä. Oi ja snaipilla mennään. Mä tein 4 maalia tätä vastaan. Sama juttu ku tuota Aaro vastaan. Huikeeta, vielä se tulee sieltä. Tyyli ennen kaikkea. Miten se tolleen? Tuntuu, että mulla tuli ihan hirveä lagi tossa. Kattokaa nyt tätä ihmeellistä lumisaetta kerta kaikkiaan. Kyllä, nyt kyllä. Tässä oli 2-2-2. Illuminati konfirme tästä matsista. Tästä voisi tehdä hyvän romaanin tästä matsista. Remo Christian ja kyvyttömyys saada kiekko pois omalta alueelta. Miltäs kuulostas? Tulee ole selluloosapalkinto sitten muutaman vuoden päästä. Mä tein 4 maalia 8 vedolla. Mikä siinä ollessa? Yksi niistä oli lämärisyöttömaali. Täällä jotain vanekki ykköstähtenä. 4 maalia eroa. Hetkinen. Ei 3 maalia. No se, siis 7-4-5-2 ihan sama. Siis kyllä mun taso pitää. Kerta kaikkiaan. Mitäs tota, käydään ryhmässä katsoa, mitä se laittaa myyntiin. Tämmönen kevätillan tarina tällä kertaa. Mulle tuli pronssibuusti. Moi. H.C. Jistolan plus 3 maalivahtinopeus. Minä köyhdyn kovaa tahtia täällä. Mut silti on kyllä matkaa vielä siihen vararikkoon, että siltä pohjalta. Tää oli vasta osa 5. Ei tässä oo vielä mitään. Näkemin täältä erää.